Tervetuloa seuraamaan taas tätä Hullu-Kimi-sarjaa. Enemmän ei ollut niin paljon tätä selostusta ja tuolta se Kimi kohta pitäisi tullakin. Mä oon feilannut äsken 2 kertaa, kun unohtuu. Painoin vähän väärää nappia ja sitten mä feilasin, niin sieltä se Kimi jo tuleekin. Missä se on? Kimi! No! Mennäänkö tuolla käymään? Siellä on muutkin. No mennään. Aina. Sitten tullaan takaisin krokotiilinkin tää. No se on muka. Joo. Sitten. En tiedä kuinka pitkä video tästä tulee, kun me käydään vielä tuollakin ja sitten pyydetään noita 2 muutakin mukaan tonne. Krokotiilinkin tää. Niin, nytkin muu. Tuli Arttu, tulkaa tonne krokotiilinkin taas, saadaan kunnon video. Ei mut Niko, onko sulla polttia? Meidän pitää lähteä. 3 pilottia. Hei, poistetsi video. No niin, ja sitten katsotaas. Jaha, me mennään krokotiilinkin taas, kun me mennään... Tästä video, kun mennään tuolla. Mennään Time Freakiin. Niin, onko sulla polttia? Joo, mulla on 3 kappaletta vielä. Ei kun 2! Ei kun mulla on 2 kappaletta. No niin, Time Freak, täällä ei ole hyvät valot, mutta katsotaan. Otetaan hei molemmat puolet. Joo. Ei saa ottaa. No noin, tää on sellaista, että tossa on tosiaan nappeja, joka syttyy vähitellen valoa, tulee punaista tänne ja tonne, tossa tulee sitten vaaleanvihreätä. Sitten niitä pitää painella täällä. Katsotaan miten Hullu-Kimi täällä pärjää. Etkö poletin? Et voitais aloittaa. Joo, tossa on poletti. Anna toinenkin, et voi Joo, mennään punaiselle puolelle. Vai kummalle puolelle? Vihreä! No ei. No punainen aina. Ei, kun mennään vihreälle. No punainen. Taas aika 9 sekkaa vielä, sitten se tulee tää kone puhuu alkupuheet, sitten mä painan vihreä puoli. Eikö punainen otettu jo? Eihän oo, se vaan ei oteta vielä edes sitä. Ei oo otettu. Mä otan vihreälle. Katsotaas. Joo, sieltä tulee tosta alkuvideo. En tiedä näkyykö kovin hyvin aina yhtään. Eli kun mä laitan nyt vihreä puoli. Vihreä puoli, siellä on Hullu-Kimi. Se on vihreä puoli. Siellä on Kimi on väärällä puolella. Onhan mä laitoin sen tänne vihreälle. Kimi taas siitä on väärällä puolella. No niin, se oli vihreä puoli, siellä sanottiin. Kimi on tulla. Vitsi, valotolppa. Miksi tää nyt ollut toimimaan? Höh. No niin, sehän oli. Se oli aika outoa. Siinä ei toiminut nää valot nyt. Arvaa minkä takia mä painoin tätä sen takia. Niko sitä piti vielä 2 kertaa uusiksi. No, älä vetää uusiksi. Onko kellään poletteja? Mä otan vihreälle puolelle Kimi ja räplää ensin. Mut hei Niko, me tarvitaan Joo, käy se vielä. Muuta ton videon sitten. Niin. Me tarvitaan sua. Niin. Ei. Tarvitaan. Nikon poletti. No niin, 3 sekkaa. On. Mutta Niko, se on sun poletti. Niin on. Niin, nyt ne meni sinne. Taas aikaa 3 sekuntia, sitten puhutaan sen tyhmään alkuvideoon. Siinä jotain tekstejä. Mä uskon nyt jotain. Jotain se tulee kohta. Tulee Kimi valitolppaa, ei taida näkyä arkkoisena edessä. Tuolla on Kimi. No niin, vihreä puoli tuli. Paina uudelleen. Alkoi. Ja mä kyllä näet, se on mukana, mutta
kuvata nyt. Siellä on... Mä painoin sitä yhden nyt. Niin, missä on rakee? No niin, varmaan nyt tulee kaikki. Nyt tulee kaikki. Kato, se nyt tee kaikista. Game over. Warriors, please exit the battle station. No niin, ja katsotaan paljon pointseja tuli. Paljon arttu tuli. Pointseja 5907 pointseja tuli. Joka vähensi, kun sä et ollut. Noin, ja sitten... Se loppu kyvysti kesken. Ja sitten Kimi-päivää. Niinku sammut. Loppuko paletit jo? No niin, moikka. Sano Kimi, moikka. Moikka!